G6 tässä on pelattu. Mun nimessä 8 on nähty, mutta se ei ole vaan hyvä. Daami, ei. Kuningas ei ole. Ei se näy, tästä tuli kuningas 8. Kuka oli Mustilo? Topolo. Joo. Tätä Korsnoi on pelannut tämmöisen sijaan joskus. No, miksei tossa... Toi ei taida olla hyvä, että toi... Ei tää, ei kuningas 8... Mä en tiedä 8 palauttaa se. No siis tää on tätä katsottu, tää tulee nyt näitä normaaleja sotilaan, siis nää H5 tulee anyway jossain vaiheessa. Eli tähän tulee nyt sitten tuo vastauksena ratsu A4. Hei, mä oon nähnyt, mutta Topalovi on ollut tästä aikaisemminkin, kyllä. Topalovi voitti jonkun kovan nimen just tällä samalla muunnet muualla. Siis, joo, siis tässä tää on mustalla kanssa, niinku, tää on herkkarin terävä poikon peluta molemmin. Mä olin siirto ratsu A4. Miten tekee siellä? Aivan käsittämätön. Monta ajatusta. No sen ajatus on C4 on aina ollut, miksi E2? Ei voi tulla. Joo, kaikkea nimenomaan. No D1 ja A4 on ehkä yhtä hyvä paikka. Tänne lyödään ilman muuta, joo. Joo, joo. No, no, C4 on tietysti tyyppinen siirto. Joo, mä ostan tuon kaupan siirron. No miksei C5 nyt? Sitten tulee daami A5. Mutta se otti näin sen. Joo, taha, jos ei sattuma huomaa. Kaksi on suhkaus. Ei, daami suojaa ratsua. Joo, ei, mutta yksi on suhkaus. Eikä ole matti. Siinä neljä ei käy. Ei, niin. Ei, se on, ei ole matti, mutta on aika paha. Helmeen 2.